Oho, lähtee hattu päästä. Termos, tervetuloa tekniikka-alueen sunnuntai-säätöjen pariin. Mä ajattelin aloittaa tämmöisen uuden videosarjan. Kun on aina kaikennäköistä pientä säätöä ja sähellystä. Ja mä en oikein keksinyt niille, että miten niiden kanssa tekisi. Niin nyt, tästä se lähtee sitten. Ensimmäiset sunnuntai-säädöt. Tervetuloa mukaan. Ensimmäisen sunnuntaisäädön aiheena on puhelin. Mua on hetken aikaa häirinnyt vähän se, että toi älypuhelin vie multa henkilökohtaisesti arjessa ihan hulluna aikaa. Se keskeyttää mun tekemistä, se on semmonen aikasyöppö. Mulla jää oikeasti tosi paljon asioita tekemättä viikon aikana ihan vaan sen takia, että koska se on sitä someselailua. Niin nyt ajattelin tehdä tästä puhelimesta, Nothing Phoneista, tehdä mahdollisimman yksinkertaisen ja häiriöttömän laitteen. Ja samalla mä otan käyttöön myös Pebble Time-laitteen vuodelta 2015, koska se toimii vielä, uskokaa tai älkää. Mut joo, tämmöstä tänään. Mistä tää saa? Pointti olisi just se, että saisi tästä tehtyä sellaisen, että olisi mahdollisimman vähän sovelluksia tässä laitteessa. Ja aika iso osa myös notifikaatioista, eli ilmoituksista pois päältä. Ja katsotaan vähän, että miten tästä saataisiin muutenkin semmoinen mahdollisimman vähän houkutteleva laite. Mä jopa hetken harkitsin, että mä olisin ottanut ihan siis niin sanotusti tyhmän puhelimen käyttöön. Joku tämmönen Nokia 820-tyyppinen. Mutta sit mä totesin, että siinä on niin paljon jo rajoitteita ihan siis omaan arkielämään. Esimerkiksi kaikki viestittelyt lasten ja muiden ystävien kanssa tehdään WhatsAppin kautta. Ja tähän sitä ei olisi saanut. Tää on jostain syystä sen verran rajoitettu laite. Niin se ei sit onnistuisi. Niin nyt mä sitten menen tolla, että tehdään tosta älypuhelimesta mahdollisimman minimalistinen. Eli se mitä mä nyt siellä niinku tarvin on, no ainakin nyt WhatsApp Signal ja Google Chat. Ne on semmosia, mitä mä käytän aika paljon. Työsähköpostit mä ajattelen ihan nyt pitää tuolla niinku tietokone käytössä. Ja täytyy nyt katsoa vähän tämän somesovellusten kanssa. Kyllä mä varmaan isomman osan tuolta laitan pois. Koska mulla ainakin just sitä niin sanottua puhelimen joutokäyttöä on just IG. No TikTokia mulla ei itse asiassa tuossa taida ollakaan. Twitter on ihan hirveä paikka. Sen mä poistan kyllä kokonaan. Facebookikin on vähän sillain. Täytyy nyt vähän katsoa, että mitä mä tuolta sitten poistelen. Eli mitä mä nyt täällä sitten teen? Mä ainakin poistan Twitterin tuosta suorilta. Sitten mä poistan, koska se on just ainakin semmoinen, mikä mulla vie sitä niin sanotusti ruutuaikaa aika paljon. Katsotaan, mitä mulla on täällä etusivulla. Mulla on tossa nyt niin kuin IGT, YouTube, Studio, Facebook. Studionkin voisi poistaa, koska mä pääsen sen sitten taas niin kuin tietokoneella. Poistetaan toi. Linkkarin voi poistaa. Mitäs muut? Otetaan Facebookikin. Mitä sille? Koska mä koitan sillä tavalla, että mulla on monesti noi sovellukset just sen takia, että mä pystyn niinku käyttämään niitä töiden puolesta, että tekniikkaluolaa myös jaetaan. Mutta sitten mulla on kuitenkin ihan niinku työpuhelin. Katsotaan nyt, kuinka tämä viikko menee. Tehdään ensi sunnuntaina tästä vähän tämmönen recap sitten. Twitchia ei tule kyllä käytettyä. Me voitais oikeastaan niinku tästä poistaa nyt tämmöiset niinku. No mulla on täällä nyt nämä viestittelysovellukset. Viestittelysovellukset. Ja tossa nyt tommosia. Itse asiassa tämänkin saas viedä kyllä tonne. Viestisovelluksia. No sit tässä on tommosia niin kuin perusasioita. No WhatsAppin mä ehkä jätän, koska se on eniten käytetty viestisovellus. Vaikka mä oon sitä pyrkinyt eroon, mutta kukaan mun kavereista ei halua sitä eroon. Sitten jos täältä mennään asetuksiin ja ilmoituksiin, niin täältä me voitaisiin laittaa suorilta Gmailin ilmoituksia, mä en tänne tarvi. Itse asiassa niin Sparkinkin saa poistaa. Tai jos me otetaan Sparkista vaan ilmoitukset pois. Se on siis mun toi sovellus, mitä mä käytän viesteihin. Snapinkin voi poistaa. Piriili mä ehkä pidän, koska se on semmonen, siinä otetaan yksi kuva päivässä.
niin se ei sinänsä häiritse ihan hirveästi. Siinäpä ne nyt oikeastaan sitten olikin ne, mitkä mulla vie sitä aikaa. Et katsotaan kuinka tää nyt sitten menee. Täällä olisi vielä yksi asia, minkä voisi tehdä, jos haluaisi semmoista niin kuin tehdä tästä mahdollisimman niin kuin tylsän, niin pistää toi nukkumamoodi päälle. Eli silloin se heittää kaiken mustavalkoiseksi täältä puhelimelta. Se nyt periaatteessa voi pitää päällä, mutta en mä nyt tiedä, onko se sitten niin tarpeellista. Mut joo, tuossa nyt oli oikeastaan noin säädöt, mitä mä nyt tähän väliin niin kuin sitten tein. Mä tässä vielä teen säätöjä, eli niin kun mulla on täällä nyt tää mustavalkoinen teema käytössä, niin noi kuvakkeet näyttää vähän sekavilta, niin mä otan tosta tommosen lines-tyyppisen. Elikkä nyt ne näyttää sitten... Ne on tämmösiä hyvin yksinkertaisia. Okei, kaikkiin se ei mene, mutta niin... Elikkä tämmöset yksinkertaiset kuvakkeet, niin näyttää sitten taas paremmalta tossa mustavalkoisessa käyttöympäristössä. Nopea katsaus Pebble Time kelloon. Tää on siis vuoden 2015. Ja tätä on siis yhteisöpohjaisesti pidetty pystyssä tätä koko käyttöympäristöä. Ja jos te haluatte käydä tutustumaan tähän, niin tää on tämmönen kuin rebel.io. Reble.io, niin sieltä voi käydä katselemaan, että kuinka voi vielä hengittää tai tekohengittää vanhaa Pebble-kelloonsa. Eli tää on tämmönen hyvin yksinkertainen. Tässä on e-ink-näyttö, värillinen sellainen. Ja tää on jotenkin niinku tosi simppeli ja yksinkertainen. Mä niin tykkään tästä ihan hulluna. Tästä ihan siis näin vaan näkyy niin timeline, eli kalenterin niin aikajana. Tähän tulee ilmoitukset. Tässä akku kestää joitakin, no en tiedä nykyään akun kestolla. Tässä varmaan akku rupeaa olemaan aika loppu. Mutta hyvin yksinkertainen peli. Tästähän siis löytyy jopa arvostelu tekniikkaluolan sieltä alkuajalta. Käykää katsoa, jos kiinnostaa. Mä voin linkata sen tuohon noin. Tämmöisellä meningillä tähän viikkoon. Hyvin tylsän näköinen Android-puhelin vähillä päivityksillä tai ilmoituksilla ja oikein retro älykello. Tämmöiset sunnuntaisäädöt tähän. Pistäkää kommenttia, mitä tykkäsitte, vai onko tämä aivan surkea formaatti. Mä ainakin tykkäisin tehdä vähän tämmöistä, mitenkä sitä sanoisi, pienemmän effortin videosisältöä. Täältä vähän, tämmöistä vähän behind the scenes -tyyppistä. Mutta hei, mä tästä äkkiä tämän editoin teille. Niin eikä sinne muuta kuin kivaa sunnuntaita kaikille ja nähdään taas ensi videon merkeissä. Kari kiittää ja kuittaa. Hyvin.